eteenpäin. Meillä on sitten vaikuttavuus ennaltaehkäisevässä toiminnassa tätä meille avaa Eila Kankaanpää Itä-Suomen yliopistosta, mutta saamme taas sitten teiltä syötettä myös tähän seuraavaan puheenvuoroon. Ja kysymys tulee tuolta. Ennaltaehkäisevän toiminnan vaikuttavuus on helppo todentaa. 3 vaihtoehtoa. Kyllä, ei, tarvinneeko? Eli vaikutus ei ole helppo todentaa, vaan se on vaikeaa. Eila, nappaappa tästä. No kiitos. Tämähän on oivallinen ajoitus. Minä olisin ehdottanut kysymykseksi, että onko preventio aina hyvästä. Mitä te siihen sanoisitte? Kuinka monen mielestä preventio on aina hyvästä? Saa käyttää sitä kättä. Aika moni olisi. Onko preventio silloinkin hyvästä, kun se ei vaikuta tai se on älyttömän kallista? Tämä oli ihan oikea kompa. Kiitos. Päin käyttää noita nappeja. Huomenta. Olen Eila Kankaanpää Itä-Suomen yliopistosta ja minun yhdet puheenvuoroni koski tätä ehkäisevän toiminnan vaikuttavuutta. Ja katsotaan, miten mä pääsen täällä. Eli puheenvuoroni taustalla on tavallaan sitä, että Teperin ja tässä muiden alustuksessa tuli selkeästi esille, että mitä se vaikuttavuuskäsite tarkoittaa, niin mitä se sitten oikeasti, mitä erityistä ehkäisevässä toiminnassa on tähän vaikuttavuuteen liittyen. Ja mä koitan tuoda tähän sitten konkreettisia esimerkkejä. Mä oon mukana tuommoisessa tietoisuus, ennaltaehkäisy ja varhaiset interventiot APEX-hankkeessa strategisen tutkimusneuvoston rahoittama, jossa tuitte viime lauantaina lukemaan Hesarista monen sivun jutun lasten käytöshäiriöistä, niin se on esimerkiksi osa tuota APEX-hanketta. Ja mun näkökulma on selkeästi taloustieteilijän näkökulma, ja sehän tarkoittaa sitä, että taloustieteilijän käsitys ihmisistä toimijoina on se, että rationaalisuus tarkoittaa sitä, että ollaan tavoitteellisia ja sitten toimitaan niin, että ne tavoitteet saavutetaan. Eli tavallaan tämmöinen vaikuttavuusajatus on varmaan sisäänrakennettu taloustieteilyihin. Me ei koskaan kyseenalaisteta sitä tavoitetta, vaikka se olisi, että eletään kuin pellossa, niin sitten pitää etsiä keinot, että voi elää niin kuin pellossa. Eli tavallaan meidän rationaalisuus ei tarkoita, että viettää taloudellisesti menestyksekästä ja tervettä elämää, vaan se lähtee siitä, että mitä se ihminen oikeasti on hakemassa. Mulla on pitkä tausta Työterveyslaitoksella työskentelystä, jossa työterveyshuollon kanssa töitä tehdessä, niin tämä ehkäisevä näkökulma oli tietysti vahva, mutta nyt sitten yliopistouran aikana niin olen jonkun verran tehnyt tämmöistä ehkäisevään toimintaan liittyvää tutkimusta. No, tämä on nyt tämmöinen, siis mähän olen aito maallikko, mulla ei ole mitään terveydenhuollon eikä sosiaalipalveluiden osaamista omassa asiantuntijuudessa. Ja mä sitten mietin, että mikä se ehkäisevä toiminta on. Ja mä yritin vängätä sitä. Tunnen kyllä primääri, tertiääri ja nämä muut termit, mutta ne ei oikein niin kuin maallikolle istu. Niin onko se sitten sitä, että osa ehkäisystä tehdään ikään kuin siellä palvelujärjestelmän sisällä ja sen keinoin. Ja sitten on sitten sitä ehkäisevää toimintaa, mikä tapahtuu ihmisten elämässä. Ja silloinhan tämä ensimmäinen olisi tätä tämän tyyppistä, mä oon pannut lainausmerkkejä, että varhaista hoitoa. Eli ihminen on itse hakeutunut tai järjestelmä on hoitanut hänen järjestelmän piiriin ja esimerkiksi verenpaineen ja kolesterolin hoitohan on tavallaan tämän tyyppisiä, mutta voin hyvin kuvitella, että lapsiperhepalveluista löytyy myös hyvin paljon sen tyyppistä palvelutoimintaa, jonka ajatellaan ehkäisevän vakavampia ongelmia. Eli tämä, vaikka tämä terveydenhuollossa on ehkä tutumpi, niin kyllä se on siellä sosiaalipalveluiden sisällä myös. Tuon APEX-hankkeen mukana me on tehty tämmöinen katsaustutkimus varhaisesta vanhemmuuden tuesta. Ja sitä kautta yritän valaista sitä, että jos me ajatellaan, että järjestelmän sisällä tehdään jotakin preventiota, niin miten me saadaan näppeihimme ne ihmiset tai miten kukakin saa sitä preventiivistä toimintaa silloin siellä. Ja tässä varhaislapsuuden käytöshäiriöt tutkimuskatsauksessa, niin nämä tutkimuksen mukaanottokriteerit, niin nehän periaatteessa on niitä samoja, joilla sitten ajateltaisiin, että jos lapsi 4-vuotistarkastuksessa osoittaa tämmöisiä käytöshäiriöitä, niin sitten perheelle tarjottaisiin tätä. Se meitä taloustieteilijöinä vähän kummastutti, kun me ei tietenkään ole sen alan asiantuntijoita, että mukaanottokriteerinä oli hyvin objektiiviselta kuulostava kliininen
kliinisesti määritelty raja. Eli että on joku menetelmä, vaikka STQ-kysely, jossa sanotaan, että kun tämä pistemäärä täyttyy, niin sitten tarvitaan hoito. Mutta kun ne samat kliiniset mittarit, se raja oli eri maissa erilainen, niin tulee semmoinen olo, että objektiivinen mittari onkin kuitenkin kulttuurisidonnainen. Tai sitten tuli tämä, että otettiin mukaan lapset, joiden pistemäärät poikkesi yhden keskipoikkeaman tai keskihajonnan tai puolitoista keskihajontaa siitä keskiarvosta. Niin sekin kuulostaa aika objektiiviselta, mutta herättää sen kysymykset, kuinka paljon pitää poiketa, että ei enää ole normaali. Eli tavallaan niin kuin tähän palvelujärjestelmän sisällä tapahtuvaan preventioon, että miten sinne niin kuin joudutaan tai päästään. Ja sitten meillä on tämä toinen, joka on tänne niin kuin väestöön ja ihmisten elämään liittyvä, eli universaalia ehkäisyä, ja se tehdään ennen kuin oireita tai ongelmia on tullut, ja usein on ajatuksena, että kaikki saa. Mulla on siinä, kaikki osa on niin nuoria, että ei voi mitenkään muistaa, että Kuopiossa oli veden fluoraus käynnissä vuodesta 59 vuoteen 1992, ja hammaslääkärit ja terveydenhuolto olisi kauhean kovasti halunnut jatkaa sitä, mutta kansan vastustuksen takia se vihdoin sitten vuonna 1992 lopetettiin. Mulla on kiinnostuneen vinkkejä, niin vinkki ihan tämmöinen historiahavinaa Kuopion veden asiakaslehdestä, että mitä siellä sitten tapahtui. Mutta nämä on sitten myös sitä, että pääseekö ihminen niin kuin halutessaan tai onko se hänen valinnastaan kiinni. Ja me on tehty yksi kirjallisuuskatsaus siitä, että miten niin kuin väestötason liikuntamahdollisuuksien lisääminen, miten se oikeasti vaikuttaa sitten siihen liikkumiseen, että siihenkin on vinkki tuolla olemassa. Ja tähän universaaliin keskusteluun hyvin usein liitetään tämä sana motivaatio, että miten me saadaan ihmiset motivoituneeksi pitämään itsestään ja läheisistään huolta. Ja usein se käännetään sinne motivaatio-ongelman puolelle, mutta taloustieteilijä sanoo myös, että tähän asiaan liittyy preferenssejä. Ja mä sanon, että te olette sote-alan ammattilaisia, niin te varmaan arvostatte terveyttä ja hyvinvointia enemmän kuin väestö keskimäärin, koska te olette jo niin kuin valikoitunutta porukkaa, niin silloin pitää ymmärtää se, että ehkä ihan oikeasti kansa ei aina halua elää niin terveellisesti ja hyppiä ja jumpata ja tehdä kaikkea, mitä te ikinä pystytte keksimään. Ja sen takia täällä on suluissa tämä paternalismi-sanakin, että kyllähän siellä pikkusen häivähtää tämän ehkäisevän toiminnan, että miten teidän pitäisi elämänne elää. Ja kun siellä on se, miten teidän pitäisi elämänne elää, koska se on ihmisten tavallaan niin kuin se semmoinen yksilön suvereniteetin rikkomus, se, että mennään sanomaan, että miten sun pitää, mitä siinä ruokalautasella pitää olla. Niin sehän tarkoittaa sitä, että mä ajattelen niin, että hoidon puolella ihmisellä on jo ongelma. Ja silloin voitaisiin vähän vaikka kokeillakin, että toimiiko se kaurapuurososeutus. Mutta silloin kun mennään sanomaan, miten sun pitäisi elää, niin se vaikuttavuusnäyttö pitäisi olla tosi vahva. Ja silloinhan se tarkoittaa sitä, että tämän ehkäisevän toiminnan vaikuttavuuden todentaminen, niin nämä RCT-tutkimusasetelmat, ne on siellä pikkusen hankalat. Ja esimerkiksi tuossa meidän käytöshäiriötutkimuskatsauksessa, niin useimmissa tutkimuksissa sen intervention verrokkina oli tämmöinen jono 6 kuukautta. Ja kun ollaan hakemassa 4-vuotiaiden käytöshäiriön ratkaisuja, joka vaikuttaa 30 vuoden päästä, niin kyllähän 6 kuukautta on pikkusen lyhyt. Ja tässä mä nyt sanon sitä, kun puhuttiin, täällä joku kysyi sen, että hypoteesi, niin kyllähän tutkijatkin on ihan inhimillisiä, ei nekään halua, että verrataan, niin ne haluaa näyttää, että minun interventio toimii ja siksi se vertailu ei mitään. Tosi harvoin tutkitaan niin, että mulla olisi vaikka 4 erilaista interventioa ja katsoisi, että mikä niistä oikeasti on paras. Ruotsista löytyy jo oikeasti tutkimusta käytöshäiriöiden osalta tämmöisessäkin asetelmassa. Ja tässä oli edellisessä puheenvuorossa, oliko se Juha, joka puhui niistä välitavoitteista, että pitää ymmärtää se mekanismi. Eli kun me tehtiin tuo katsaus siitä, niin me oltiin tosi yllättyneitä, koska puolet ei ollut vaikuttavia niin kuin lapsen käytöshäiriöiden näkökulmasta. Me ajateltiin, että miten ne on ylipäätään saanut niitä juttuja julki tai miten ne on julkaissut. Siellä tuli tämmöisiä tuloksia, esitettiin, että vanhempien kokemus omasta vanhemmuudestaan oli parempi sen intervention takia, mutta lasten käyttäytymisessä ei vielä näkynyt. Että riittääkö se meille vai onko meillä jossain näyttö, että tämä steppi ihan oikeasti tarkoittaa, että seuraava steppi todennäköisemmin toteutuu ja kolmas ja sitten 35 vuoden päästä ne on töissä eivätkä vankilassa ja ylipäätään hengissä ne lapset. Niin tämä on niinku se, jep. Ja sitten on tämä aikapreferenssi, kun ehkäisevä terveydenhuolto ja ehkäisevä toiminta ylipäätään. Sä ajattelet, että joskus tulevaisuudessa. Ja joskus tulevaisuudessa tarkoittaa sitä, että ihmiset puntaroi asioita myös sen aikajänteen mukaan.
Ja mehän ollaan vähän semmoisia, että jos mä kysyn, että otatteko satasen perjantaina vai satasen 2 vuoden päästä, niin mä luulen, että kaikki ottaisi ennemmin sen perjantaina. Ja se tarkoittaa myös sitä mielihyvää, sitä kivaa elämää. On ihana syödä tänään hyvin, vaikka se tarkoittaa, että vuoden päästä on kilo enemmän ja 25 vuoden päästä on kilo, 25 kiloa enemmän. Eli se, se ajatus, ja sitten kun tähän liittyy niin kuin tämä taloudellinen arviointi myös, että ne kustannukset usein syntyy nyt, koska nyt satsattaisiin siihen preventioon, niin hyvin usein prevention kanssa, kun puhutaan, niin sanotaan sitä, että sitten on niin vaikea osoittaa vaikuttavaksi, niin se ei ole osoittamisen vaikeus, vaan se on ihan oikeasti meidän arvostusasia. Että me ei arvosteta niitä kaukana koituvia hyötyjä niin paljon kuin me arvostetaan sitä, että meillä on kivaa tänään ja huomenna. Tässä on nämä minun lupaamat vinkit sinne kiinnostuneille. Hauskin on ehkä tuo Kuopion veden fluoraus, että jos haluatte katsoa, mutta toi Kiiskisen Urpo ja kumppaneiden juttu on, siinä on kuitenkin suomen kielellä koottu vähän sitä, että miltä se ehkäisevä toiminta niin kuin taloustieteilijän näkökulmasta näyttää. Ja sitten on noin meidän 2 katsausta. Meillä on 3. artikkeli tulossa siitä, että onko meidän liikuntaa lisäävä politiikka esimerkiksi oikeasti järkevää. Meillähän jaetaan valtionosuuksina kuntiin, onko se muistaakseni 12 euroa per nuppi, että tehkääpä hyvin. Mutta minäpä lopetan tämän veisuun tästä. Kiitos. Kiitos Eila. Syntyykö kysymys?